Ilmatieteen laitoksen mukaan sää on suuressa osassa maata selkeää tai puolipilvistä ja enimmäkseen poutaista. Pohjoisessa on kuitenkin pilvisempää ja lännestä alkaen sateista. Huomenna sade- ja ukkoskuuroja tulee maan länsiosassa, Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa. Muualla on enimmäkseen selkeää ja poutaista. Päivän ydinlämpötila on huomenna pohjoisessa 13–18 astetta, muualla pääosin 24–28 astetta, Pohjanmaalla ja Satakunnassa paikoin alempi. Etelätuuli on navakkaa tai kovaa kaikilla merialueilla. Pirkanmaan, Keski-Suomen, Pohjois-Savon, Etelä-Pohjanmaan ja Kainuun maakunnissa voi kehittyä huomenna ukkoskuuroja, joiden aikana on erittäin voimakkaita ukkospuuskia ja sataa rankasti. UV-säteily on huomenna voimakasta maan eteläosassa. Radio-uutisten studiossa oli Antti Laakso. Ja kello on 16.45, Politiikka radiossa. Tänään työmarkkinakuvioita ja vähän hallitusneuvotteluistakin. Politiikka radion studiossa on Sakari Sirkkanen. Hyvää tiistaita. Politiikka radio. Yle Puhe. Tavataan nyt tässä, kun on edunvalvontajohtaja Nikolas Elomaa. Kuinka AY-liikkeellä tänään sujuu ja millaisia näkymiä on edessä? Tässä on viime päivinäkin puhuttu siitä, että työmarkkinajärjestöjen pitäisi löytää jonkinlainen uusi rooli. Tästä on tietysti puhuttu jo. Mutta miten sinä näet, mikä on AY-liikkeen idea tänä päivänä? No kyllä AY-liikkeen idea on se, mikä se on aina ollut. Se puolustaa palkansaajan etuja. Katsoo näitä viimeisimpiä palkkaneuvotteluja, niin on tehty sellaisia ratkaisuja, jotka menee alle inflaatioon. Onko tämä palkansaajan etujen puolustamista? No tietyllä tavalla siinäkin on perä, koska sitten jos tehdään matalia palkkaratkaisuja ja se omalta osaltaan tukee työllisyyttä. Toisin sanoen yrityksellä on enemmän varaa